Minä! Ota vähän sitä tankoa kiinni kaiteesta vähän se. Jee. Nyt siinä tangon ympärillä mennään vähän niinku tangon kanssa. No mitä se haittaa? No ei varmaan tee. Mikä voi? Mikä on tanssia? Noiko niitä mikä on niitä naisia taas tanssilavalla? Ei oo saanut. Ei oo saanut pois. Mitä on? Väärin. Mitä on? Mikä on diskotanssia? Tuolla menee sun naapurilta autoon. Menee kattoo. Se on pahasti kun vittu. Tuohon tuli väärin sanoa. Ja Vittu vai jaksa häneen.